Yhteistyössä taloon.com. Saman saat kalliimmalla muualta. Kodin huolto on vähän sellaista, että välillä itketään ja välillä nauretaan. Mutta se on hienoa, että kaikki ei voi korjata ja purkaa. Hanskat vaan käteen ja hommiin. Pohjois-helsinkiläisessä rivitalossa riittää vilskettä. 3-vuotias Kaapo ja kaksospojat Konsta ja Kasperi pitävät huolen siitä, että meteliä ja autoliikennettä riittää vielä vuosiksi eteenpäin. Perhekoon kasvaessa reilu vuosi sitten tuplapojilla muutettiin isompaan asuntoon. Ja niin kuin lapsiperhearjessa usein käy, kodin alakerran remontti jäi kesken. Saunan yhteydessä olevasta takkahuoneesta on nyt toiveena saada mukava lisäoleskelutila. Mutta tilan lattialaatoituksessa on ongelmia. Tämä on se meidän viimeinen murheenkryyni tässä talossa. Ja isompana ongelmana on se, että täällä ei voi kävellä ilman mattoa. Täällä nämä pienet juoksee, niille jää varpaat tänne kiinni. Nämä kaikki laatat on eri korkeudella. Listat on mahdotonta saada nätisti seiniin. Kaikki saumat on eri kokoisia. Tässä, missä ei kuuluisi olla tätä väliaikaista kaappia, niin täällä on esimerkiksi täällä on sentin, ellei 1,5 ero. Plus joku vanhan takan törppö. Aika hirveä suoraan sanottuna. Jotain pitäisi tehdä. Aivan. Nyt pitää herättää Kaperin Janne käymään kaupassa. Katsotaan, onko Janne hereillä. Mitä on piti tehdä? No, käydä kaupassa. No kyllä kaupassa tietenkin. Nykypäivänä ei tarvitse enää lähteä kauppaan. Menee vaan nettiin. Talo.com. Lattiatasotteet. Paljonkohan tätä tarvitsisi? 3100. Se on parempi ehkä ottaa vähän reilummin, ettei ainakaan jää vajaaksi. Nyt on käyty kaupassa. Ootko tyytyväinen? Kyllä, mutta nyt pitäisi lähteä hommiin. No okei, aloitetaan työt. Nyt ollaan Helsingissä. 5-henkisen perheen rivitalokämpässä. Tää on rakennettu vuonna 1984 ja nyt mennään tekemään tänne vähän remppua. Ja jäätävä takatalvi on tullut, mutta onneksi on. Teillä kolat pihalla valmiina, niin pääsee hommaan. Lapset töihin. Älä soita ovikelloa. Onkohan lapset siellä päiväunilla? No, koputetaan. Morjesta. Hei, tervetuloa. Teillä oli täällä vähän remonttia. Mä tilasin tänne ne tasotteet. Onko ne kerennyt tulemaan? Ne on tullut. Kaikki on valmiina. Okay. No mennäänhän katsomaan, mitä te olette kerennyt tekemään. Eli täällä näkyy vähän tämmöistä jo remontin alkua. Joo, sieltä on itse asiassa 2 kerrosta laattaa otettu pois loppujen lopuksi. Miten siinä on 2 kerrosta? Nyt en osaa sanoa muuta kuin, että niitä oli 2. Onko ne laitettu päällekkäin 2 kerrokseen? Se on aika innovatiivinen ratkaisu. No, eli eka älytön purkaminen, mikä on aina se on parasta, leka heiluu ja piikkaus kun ne laulaa. Ensin piikattiin vanhat laatat siis pois. Tässä kohteessa pohjalla oli vastassa betoni. Kaikki otettiin pois ja sitten tehtiin tällainen primerikerros sinne ja välitasoitus. Lattia esioikaistiin ja siihen siveltiin vielä kerros primeria, joka on tarkoitettu lattiapintojen esikäsittelyyn ennen tasoitteen levittämistä. Se parantaa tartuntaa, sitoo myös pinnalle jääneen pölyn ja estää veden imeytymisen alustaan. Eli välitasoitus, että sen jälkeen saadaan nämä lämmitysmatot. Sitten laitettiin uusi primeri ja sitten saatiin lattialämmitysmatto päälle. Okei. Oliko paljon epätasaisuuksia siinä edellisessä? No kuulemma kyllä se aika hyvin vietti. Kaadot oli kahilla. Ja sillehän se on, että kun pohjat teet kunnolla, niin sitten loppukin menee kuin raiteilla. No mikä sulla on sitten toivomus, että minkälaiseksi tämä sitten muuttuisi? No tietenkin semmoiseksi valosaksi. Tässä oli aikanaan myös tummanvihreät seinät ja tosiaan tämä tumman harmaa lattia. Niin nyt sitten vähän semmoista valoisuutta ja semmoinen lempeä tila. Lempeä lisäoleskelutila, jossa on saunan jälkeen hyvä viettää aikaa. Se on siis tavoitteena. Työmaalle saapuu Jannen seuraksi Olli ja Julia siirtyy yläkertaan pienten automiesten seuraan.
Mikäs meillä on tää työjako tässä? No tehdään sillä tavalla, että jos mä vaikka aloittelen tasoitteen levittämistä ja sä sekoitat mulle. Tasoitetarve on kohtuullisen pieni, katsotaan vielä noin kaadot tosta. Tai siis, että onko paljon heittoa lattiassa, että päästään tosiaan aika pienellä, niin me voidaan mennä tuon meidän Weberin 3100 hienotasoitteella sitten tähän päälle. Ennenhän mä aina tilasin pumppuauton, kun piti valaa jotakin, mutta nykyään meissä aina ottaa näitä Weberin tuotteita. Ja miksikö? Koska ne on aivan sikanopeita kuivumaan. Miksi ne kuivuu niin nopeasti? No ne on erikoissementtipohjaisia, eli sillä pystytään vaikuttamaan tosiaan siihen kuivumisaikaa kautta kovettumisaikaa. Eli vaikka ne on nopea kuivuun, on myös nopeita kovettumaan. No miten se, onko se ammattimiehen hommaa vai voiko kukaan vaan vetää sitä? Jos mä aloitan tuohon ensiksi, niin miten tämä homma kulkee ja sä voit vaikka sitten jatkaa, että vaihdetaan vaikka rooleja. Miten sä arvioit tämmöiseen tilaan ton niin kuin meneekin? No menekki on tietenkin tasoitustarpeen mukaan vähän, että mä on 1,7 kiloa per neliö per milli, eli sentille. Jos sentin joutuu laittaa, niin silloin täytyy 17 kiloa tavaraa per neliö. Että aina on hyvä olla varuksi muutama säkki ylimääräistä, ettei hommaa sen takia jää kesken. Työmaalla aina pitää olla joku, joka valvoo, ettei vahingossakaan tapahdu mitään virhettä. Tuossa sekoittaessa on tosi tärkeää suojata silmät siitä, jos roiskuu jotain silmää, niin ei ole hyvä. Sullakin on suojalasit koko ajan tässä päässä. Mulla ei ollut. Haluatko itse kaataa nyt, niin hiukan tonne päälle ja tuot sitä verkon myötäisesti sieltä sitten liipalla. Otan tuon liipan vähän pois tieltä. Saadaan se tyhjäksi sinne. Niin. Oho, nyt tuli tämmönen knööli. Okei, se voi painaa sinne vaan sisällä. Murskaa vähän sillä liipin kärjellä sitä, että se oli näköjään sekoittaja vaihtus. Siis oikeesti jos tää on tässä näin, niin tämähän on niinku vaateri heti suoraan itsessä. Automiehet ovat vaipuneet unten maille, mutta Jannen ja Ollin tahti ei hyydy. Onks tässä jotain kikkaa, kun tonne nurkkaan jäi vähän tommosta? Koitapas tolla. Okei. Ehkä vähän käteen. No niin. Kättä pidempään. No niin. Nyt se onnistuu. Näköjään pitää olla joka homma aina oikea työkalu, niin vähän helpottuu. Ei ihan pituus riittänyt tuohon äskeisen kurotukseen. No niin. Tosi tasainen ja siitä tuli. Mutta niinhän siitä pitää tulla, kun itse teki. No oli tässäkin siinä vähän mukana. Minäkin siinä koko auttamassa. Hienosti se meni. Mutta jos tässä vaiheessa näkisi, että sillä olisi vähän epätasoisuuksia, niin miten niitä voi korjata? Meillä löytyy sitten esimerkiksi meidän hienotossa 3400, mikä on oikein hieno, mikä voidaan sitten, on tosi nopea tavara, millä voidaan sitten pieniä paikkauksia tehdä jälkeenpäin. Eli en lähtisi tonne enää kävelemään. Mä luulen, että tää oli todella hyvin tehty, että tähän nyt ei mitään korjauksia tarvita. No, se jätetään kuivumaan ja jatketaan huomenna laatotuksilla. Kyllä. Ensi jaksossa sitten katsotaan, että minkälaiset laatat mitä ne löydetään ja miten ne tänne oikeaoppisesti asennetaan. Mut kiitos sulle tästä avusta. Ja mennään odottamaan kuivumista. Välineet pitää kyllä ehkä pestä. Joo, se täytyy vielä tehdä. Että se pahin homma on vielä edessä. Reitti selvä. Lapset on nukkumassa ja aikuiset pääsee ajelemaan. Yhteistyössä taloon.com. Saman saat kalliimmalla muualta.